Onko täällä ketään? Ahti. Sanovat, se joka varjoon tyytyy, valon ihmeestä paitsi jää. Hän luoksesi saapuu, hänet verrotuillaan jojen kaapuun. Monta tarinaa hänestä kerrotaan, häntä pakuun et pääse sä milloinkaan. Peilistä sua tuli ottaa murhan. Is this just your friends will meet him with your wands? Et voi unohtaa, vaikka kasvot piiloutuu veriverhon taa. Yötön yö, se järjen syy. Kaivon pohjalle ruumis kasan, tästä yöstä ei selviä kukaan. Synkäs huoneessaan kirjoittaen, onki houreista sinut säkeeseen. Hän peilistä sua tuijottaa, murhan polte se kruunoa. Tulkat sen tunnet, et voi unohtaa, vaikka kasvot piiloutuu veriverhon taa. On yötön yö, se sielun syö. On yötön yö, se sinut syö. A fictional poet once said, "Beyond the shadow you settle for, there is a miracle illuminated. I will not settle for a shadow. I'll find the miracle. Through the night. It's not just victims and monsters. I see now there are heroes as well. We can find our way through the darkness. We will break through the surface. We will emerge into the light." We'll be right back.
comes to the end of the ride.